Heippa vaan kaikille taas täältä kirjallisesta koronakeittiöstä. Erinomaisen hyvää Snellmanin eli suomalaisuuden päivää. Tänään koronakeittiössä tehdään paimenen piirasta, eli shepherd's pieta, joka johdattelee hieman tulevan torstain, eli tämän viikon torstain, eli 14. päivän aiheisiin, koska kyseessä on erittäin vanha ruokalaji, ja torstaina meillä on nimittäin erittäin spesiaali koronakeittiö, sillä vieraaksi tulee ruotsalainen kirjailija Niklas Natt-Odag. Hän liittyy seuraamme Tukholmasta, on kirjoittanut tämän erinomaisen romaanin 1794, josta olen puhunut aikaisemminkin täällä. Edellinen osa 1793 ilmestyi viime vuonna. Ja tämä kirja on top 10 tällä hetkellä Suomessa, eli jotkut muutkin tykkää tästä kuin pelkästään minä, mikä on tosi kiva asia. Eli siis historiallista romaanista puhutaan Niklaksen kanssa torstaina, ja hän tulee muun muassa esittelemään luuttuja, sillä hän harrastaa luutun soittoa ja kertoo muistakin esimerkiksi siitä, miten kahvi saapui Pohjolaan. Ja siirrymme siis historiallisiin teemoihin, ja tämä paimenen piirashan on ikivanha, tai no muutamia satoja vuosia vanha ruokalaji, jota itse tein Irlannissa muun muassa ja brittien saareilla reissatessa. Tämä mun versio on sellainen moderni intialaismausteinen versio, ja toisin kuin perinteisessä paimenen piirassa, tähän tulee nyt kukkakaalia. Muutenhan paimenen piiras on tavallaan siis toisenlainen versio lihaperunasosen laatikosta siinä mielessä, että siihen tulee jauhelihaa ja perunamuussia. Jauheliha tulee uuman alle ja sitten siihen päälle laitetaan kerros perunamuussia ja sitten se paistetaan uunissa. Mutta tässä mun versiossa nytten käytämme siis perunan tilalla kukkakaalia, mutta peruna käy siis aivan erinomaisesti. Tänään puhutaan myös totuudesta, totuuden käsitteestä kirjallisuudessa, ja sitten puhutaan myös julkisuudesta. Viimeksi kysyttiin, että miten julkaisupäätöksiin vaikuttaa. No siis se, että millä tavalla joku aihe on ajankohtainen, tai että miten esimerkiksi kirjailijan julkisuus arvo, vaikuttaako se siis julkaisupäätöksiin, ja periaatteessa ei, mutta siis toisaalta asiassa on monenlaisia. Asia ei ole ihan yksiselitteinen, sanotaan tällä tavalla. Mutta siis tänään valmistamme tätä paimenen piirasta, ja paimenen piirashan on siinä mielessä erinomainen ruokalaji, että se voi tehdä puoliksi etukäteen, ja sitten syöpäivänä se voi sitten vaan iskeä nämä asiat uuniin. Ja sitä voi tehdä isomman annoksen kerralla, säilyy hyvin jääkaapissa. Ja valitsin tämän nyt siis tämän ruokalajin iäkkyyden vuoksi, mutta myöskin siksi, että ihmisillä on ilmeisesti tosi paljon jauhelihaa nyt kotona. Jauheliha meillekin on ollut todella suurta, ja kauppiaiden mukaan ihmiset eivät halua kokeilla uusia ruokalajeja. Joten tässä on vähän perinteistä, mutta sitten myöskin uutta. Ja perunoita on ilmeisesti myöskin mennyt aika hyvin. Tietenkin jauheliha ja perunat nyt ovat semmoisia kotona säilyviä ainesosia, joten siinä mielessä se on täysin ymmärrettävää. Mutta siis se, että miksi nyt kukkakaali. Mä tykkään tehdä kukkakaali muussin tuoreesta kukkakaalista, mutta tietenkin myös pakastettukin käy. Se asia, mikä pitää muistaa, on se, että ei lilluta sitä kukkakaalia vedessä. Turhan päiten siis keitellä kukkakaalia vedessä. Pyritään pitämään siis veden määrän mahdollisimman pienenä, kun tehdään tätä kukkakaali
muusia ja itse tykkään höyryttää kukkakaalin, koska silloin se veden määrä on pienempi. Mutta jos ei ole höyrytysmahdollisuuksia, niin tietenkin se voi keittää, kunhan sitten muistaa nopeasti sitten tempaista sitten, kun se on ei läpikypsä, vaan riittävän kypsä, pois sieltä verestä ja sitten valuttaa siivilässä, jotta sitä turhaa vettä ei. Mutta höyryttäminen on ehdottomasti minun mielestäni parempi vaihtoehto. Ja sitten tähän kukkakaalimuussiin on, tämä on sitten sauvasekoittimella surautettu, on lisätty kanalientä. Kanalieni sopii kukkakaalin kanssa todella hyvin. Ja sitten se, mikä on myös kukkakaalin kanssa todella erinomainen ja sopii tähän tosi hyvin, on pieni tilkka vaniljaa. Tämä nyt ei ole meksikolaista vaniljaa, joka on tietenkin parasta maailmassa, mutta ihan tällaista Dr. Oetkerin vaniljaa. Vanilja voi kuulostaa vähän yllättävältä kukkakaalin kanssa, mutta se toimii kyllä todella hyvin. Ja sitten tämän jauhelihan, jonka paistoin siis eilen. Tässä on tietenkin sipuli. Sipuli paistetaan ensimmäisenä. Ja sitten jauhelihaa olen maustanut omilla suosikeillani. Eli siinä on tätä yhtä suosikkiani, eli savupaprikaa. Sitten siinä on toista suosikkiani, eli jeeraa ja ripauskanelia. Ja sitten siinä on myös tällaista spicy lemon tagine pastea, joka on todella hyvä kaikenlaisten liharuokien kanssa. Tätä ainakin K-kaupasta saa, suosittelen lämpimästi, koska tämä on todella helppo. Helppo oikeastaan sellainen yleismauste, joka sopii todella ja kasviksiin tietenkin tämä on myös todella hyvä. Ja sitten näiden omien suosikkien, eli jeeran, kanelin ja savupaprika lisäksi hieman mustapippuria ja yksi chili paprika. Ja valkosipulia tietenkin, valkosipulia ei saa unohtaa. Ja sitten suolaamaan mukaan ja hieman myöskin hunajaa olen tähän nyt laittanut. Ja tietenkin tässä olisi voinut tulla oikein hyviä jauhelihapulliakin. Siihen olisi käynyt kyllä oikein hyvin, mutta tänään tehdään siis tätä paistosta. Ja se, mikä myöskin on, mutta siis perinteiseen paimenen piirakkaan tulee, no ilmeisesti shepherd's pie on lammaspohjainen ja cottage pie puolestaan on sitten naudanjauhelihaa. Näin mä oon ymmärtänyt, että tässä on tällainen ero. Lampaastahan tämä on todella hyvää tietenkin. Jos on lammisjauhelihaa, niin suosittelen lämpimästi käyttämään sitä, mutta nauta on nyt tällä kertaa tässä mukana ja se käy aivan yhtä hyvin. Ja sitten tässä kukkakaalimössössä on siis pelkästään simppelisti kukkakaalia. Ja se, mikä nyt sitten tästä tekee aivan ihanaa, on siis se, että tässä on kanaliemen ja vaniljan lisäksi tietenkin ripaussuolaa, mutta todella vähän oikeastaan suolaa ei tarvitse lisätä, koska tässä on joka tapauksessa kanaliemessä oli suolaa. Ja sitten tähän on raastettu myöskin parmesaania. Parmesaan ja kukkakaalihan on aivan jumalainen liitto. Ja sitten lisään tähän vielä nyt yhden kananmunan. Ja se parmesaani on sellainen, joka tekee tästä juhlavamman ja tietenkin herkullisemman kaikin tavoin. Jos on jotain kysymyksiä, niin ihmeessä kyselkää asioita. Tämä perinteinen paimenenpiirras on sit sellainen, johon tulee muun muassa herneitä ja porkkanaa ja Worcesterin kastiketta Brittein saarilla hyvin usein tykätään käyttää siihen. Ja sekin on kieltämättä aivan erinomainen vaihtoehto maustamiseen, jos miettii, että minkälaista paimenenpiirakkaa haluaa tehdä. Mutta tämä on siis tällainen intialaisvaikutteinen, moderni paimenenpiirras. Ja erinomainen uuniruoka, ja ehkä tämä nyt on, en tiedä, onko tämä nyt sitä
lohturuokaa. Ihmiskunta kaipaa nyt lohturuokaa hyvin paljon. Ja paljon on ollut myöskin positiivisia uutisia ylipäänsä kaikenlaisesta yhteiskunnan avautumisesta. Kirjailijan näkökulmasta ei hirveän paljon yhtään mikään ole avautunut kyllä. Festivaaleja on peruttu jo marraskuultakin Euroopassa ja muuallakin maailmassa, joten kirjailijan näkökulmasta mikään ei ole oikein vielä avautunut, mutta toisaalta jännittäviä uusia asioita on tapahtunut, kuten esimerkiksi se, että kirjoja voi tilata nyt Woltista. Esimerkiksi Koirapuistoa saa Woltista. Woltissa on suomalainen kirjakauppa ja sieltä ilmeisesti nyt sitten Woltti-kuriiri tuo nopeasti kirjan kotiin ilman ihmiskontaktia. Ja tällaiset asiat on tietenkin ilahduttavia uutisia, että kirjanjakelussa tapahtuu positiivisia asioita. Mutta sitten jos puhutaan, kun sanoin, että tänään puhutaan julkisuudesta ja kirjallisuudesta ja totuudesta, niin julkisuus on paikka, jossa kirja ilmestyy. Ja sen vuoksi oikeastaan muuta paikkaa ei ole, missä kirja voi ilmestyä, koska kirja tarvitsee yleisönsä. Ja tämä puolestaan tekee kirjailijasta julkisuuden henkilön. Poikkeuksellisissa tapauksissa, kuten esimerkiksi vaikkapa Elena Ferranten kohdalla, kirjailijasta ei oikeastaan tiedetä yhtään mitään, muuta kuin että hän on italialainen. Elena Ferranten Napolisarja, joka on saatavilla jättipokkari, versiona nyt ja TV-sarja HBOlla on muuten todella hyvä. Tykkään sitä TV-sarjasta tosi paljon. Aivan ihana Max Richterin musiikki, joka sopii siihen maailmaan niin loistavasti. Niin Elena Ferrante ja Suomessa nyt esimerkiksi Ilkka Remes ovat kirjailijat, jotka Ilkka Remes on aikoinaan esikoisensa myötä tehnyt vissiin yhden TV-haastattelun. Siinä mielessä Ilkka Remes ei ole kuin Elena Ferrante, joka on anonyymiä, hänen henkilöllisyydestään on käyty paljon kaikenlaista keskustelua, mutta se, että miten, ja kirjailijan nimen käyttö siis ylipäänsä ei ole mitenkään poikkeuksellista, vaan hyvinkin tavallista, mutta se, että kirjailijasta ei ole minkäänlaisia kuvia esimerkiksi ollenkaan, että hän on täysin mysteerihenkilö, niin sellaista tapahtuu äärimmäisen harvoin. Ja jos kirjailija sellaista haluaa ehdottaa kustantajalle, niin sillä kustantamossa ei kyllä siitä varsinaisesti ilahduta. Et Elena Ferrante nyt on poikkeus, mutta vastaavaa henkilöllisyyden arvuuttelua ei kyllä aleta käymään jokaisen kirjan kohdalla, että se on, voi toimia kerran 10 vuodessa, mutta ei toimi joka kirjan kohdalla niin kuin missään tapauksessa. Siis julkisuus on paikka, jossa kirja ilmestyy. Ja tämä nykyinen, tässä kirjanoketjussa on puhuttu myöskin autofiktiosta. Autofiktio on laji tai lajimäärä, jonka kuvittelin olevan hirvittävän itsestään selvä. Silloin kun julkaisin itse ensimmäisen romaanin Stalinin lehmät vuonna 2003, Suomessa siihen sanaan ei oikein reagoitu oikein millään tavalla. Huolimatta siitä, että autofiktiivisia romaaneja on toki ilmestynyt Suomessa vaikka kuinka paljon. Anja Snellman, Pirkko Saisio, Märtä Tikkanen, monet suomalaiset kirjailijat ovat autofiktiota kyllä kirjoittaneet. Ja nyt siitä on alettu puhua vähän enemmän, tai itse asiassa aika paljonkin enemmän, mutta siis asia ei ole mikään uusi. Se, että käytetään tosielämän aineksia fiktiivisesti tai romaanissa, niin se on asia, joka on todella vanha. Aikaisemmin käytettiin sellaista sanaa enemmän. Nykyään siihen voi törmätä, mutta se ei ole oikeastaan edes kirja-alalla yleiskäytössä enää. Nimittäin sellainen määrä kuin avainromaani. Avainromaani, joka
ranskaksi on homacle ja englanniksi novel with a key. On sellainen romaani, eli fiktiivinen teos, jossa oikean maailman henkilöt esiintyvät fiktiivisessä romaanissa, mutta niin, että siis todellisuudessa on vastikkeet näille henkilöille. Ja yleensä aika usein juridisista syistä näiden henkilöiden heidät on nimetty uudelleen tässä romaanissa. Ja tämä avainromaanikäsite on itse asiassa 1600-luvulta peräisin. Ranskalainen kirjailija Marie de Scudéry kehitteli tämän käsitteen. Ja se, että miksi sitä sanotaan juuri avainromaaniksi useammalla kielellä, viittaa siihen, että tämä avain tässä on avain käy lukkoon, joka on tämän fiktiivisen maailman ja todellisen maailman välillä. Siihen määrä siis viittaa, mutta nykyään sitä ei oikein Suomessa enää käytetä, vaikka meilläkin on paljon näitä avainromaaneja. Aikoinaan esimerkiksi Helvi Hämäläisen säädyllinen murhenäytelmä oli sellainen teos, jossa on tosi elämän vastineet henkilöille, jotka esiintyvät itse romaanissa. Nyt tämä paimenenpiiras menee uuniin. Ja uunissa se saa olla. Tämä on sen verran paksu, että tämä saa olla varmaan uunissa. En tiedä, ehkä tunnin. Katsotaan. Eli siis ei ehkä valmistu tämän ohjelman aikana, vaan juuri kun olemme lopettaneet tämän keskustelun. Mutta siis paistoaika riippuu siitä, että kuinka paksu se kerros on ja minkä kokoinen vuoka ylipäänsä on. Mä laitan 200 asteeseen. Tuo ei ole kovinkaan herkkä ateria. Mutta avainromaani, aivan. Avainromaanejahan meillä siis riittää ja autofiktiivista kirjallisuutta kirjailijat ovat kirjoittaneet. Märta Tikkasen vuosisadan rakkaustarina, josta on otettu uusi painos, on ehdottomasti autofiktiivinen runoteos. Märta Tikkasen ja Henrik Tikkasen avioliittoa käsitellään. Ja Märta Tikkanen on käsitellyt sitä hyvinkin paljon teoksissaan. Voissaan rakkaustarina on erittäin hieno runoteos ja helposti avautuva ja tunnistettava runousteos monella tapaa. Ja siinä käsitellään, mitä alkoholismi tekee ylipäänsä perheelle, rakkaussuhteelle ja millaista esimerkiksi lastenkin on kasvaa sellaisessa perheessä. Ehdottomasti tärkeä ja aikaa kestävä teos. Oma suosikkini Marguerite Duras on kirjoittanut paljon autofiktiota. Tämä nyt on englanninkielinen, mutta tämä rakastaja, josta on myös Suomessa pohjois-kiinalainen rakastaja niminen teos, on oikeastaan koko Marguerite Durasin tuotanto on hyvä esimerkki sitten taas puolestaan siitä, että jos kirjailija kirjoittaa autofiktiota, niin sen perusteella ei kannata tehdä liikaa tulkintoja kirjailijan omasta elämästä. Ja sen vuoksi, että autofiktiivisissa teoksissa ei ole kyse siitä, että ne olisivat faktuaalisesti aina totta. Esimerkiksi Marguerite Durasin omat perhesuhteet, niiden hahmottaminen hänen autofiktiivisten teostensa kautta on aika lailla mahdotonta, koska sisaruksia tulee ja menee ja näin poispäin. Eli se ei sillä tavalla siis pidä paikkaansa. Autofiktio ei ole sama asia kuin fakta. Mutta sitten jos puhutaan elämäkerroista, niin elämäkerta taas puolestaan on tietoteos. Tässä on esimerkiksi Anna Kortelaisen Naisen tie, L. Onervasta, runoilija L. Onervasta. Ja tietokirjassa, elämäkerrassa, se on teos, jota voi käyttää lähteenä. Lähteenä voi käyttää siis, vaikkapa jos tekee kirjailijakansiota tai muuta, niin tietokirja on sellainen, jossa on yleensä, kuten tässäkin, on 100 sivua viitteitä. Täällä on lähdeluettelo, täällä on kuvaluettelo. Tämä on siis faktateos.
Sitten taas puolestaan on mahdollista, että on elämäkertaromaani. Elämäkertaromaani puolestaan on, missä se nyt onkaan, elämänkertaromaani, niin, esimerkiksi tässä on ehkä hieman epätyypillisempi elämänkertaromaani, mutta yhtä kaikki elämänkertaromaani, eli Sara Stridsbergin Unelmien tiedekunta. Ja Sara Stridsberg, ruotsalainen kirjailija ja myös Ruotsin akatemian jäsen, on kirjoittanut lukuisia romaaneja, jotka on nyt viimein suomeksikin ilmestyneet, merkittävä osa, niin Unelmien tiedekunnassa käsitellään sellaista henkilöä, joka on historiallinen henkilö. Valerii Solanasin elämänkerta. Mutta tämä ei ole ihan tyypillinen elämänkertaromaani, vaan huomattavasti poeettisempi vaihtoehto. Valerii Solanas oli ääriradikaali feministi, joka ampui Andy Warholia. Eli kyseessä on historiallisesti faktuaalinen henkilö. Ja Valerii Solanas on esiintynyt myöskin monissa muissakin fiktiivisissa teoksissa, kuten esimerkiksi American Horror Storyssa. Hän on myös yksi henkilö. Valerii Solanas on siis oikea henkilö, mutta hänen elämänkertaansa, faktuaalista elämänkertaansa, ei kannata siis kirjoittaa elämänkertaromaanin kautta. Elämänkertaromaaneja on ylipäänsä ilmestynyt myöskin hyvin paljon. Vaikkapa Suomessa Hannu Mäkelän Mestari kertoo Eino Leinosta, Helene Scherfbeckistä Runoja liehun romaani Helene, josta itse asiassa myöskin on tullut nyt uusinta painos elokuvan myötä. Se on elämänkertaromaani, on siis romaani tunnetusta henkilöstä. Sitten taas puolestaan on olemassa dokumenttiromaani. Dokumenttiromaani todennäköisesti ei kerro tunnetuista henkilöistä, eli menneistä tai nykyisistä julkiksista, vaan useimmiten anonyymeiksi jäävistä henkilöistä. Dokumenttiromaani voi olla myös esimerkiksi romaani jostakin oikeudenkäynnistä, vaikkapa Truman Capoten Kylmäverisesti esimerkiksi on dokumenttiromaani. Ja Svetlana Aleksevich, josta itse tykkään kovasti, kirjoittaa dokumenttiromaaneiksi määriteltäviä teoksia. Hän on haastatellut tuhansia ja tuhansia ihmisiä erinäisistä asioista, joita toisesta maailmansodasta, Tšernobylista, Neuvostoliiton romahtamisesta, ja hän on tehnyt niistä näistä haastattelujen perusteella romaaneja, joissa näiden kaikkien ihmisten ääni kuuluu. Useimmiten ihmiset ovat anonyymejä, joillakin saattaa olla myöskin faktuaalinen nimi, joka on sitten mainittu teoksissa. Mutta siis se ero on siis elämänkertaromaanilla ja dokumenttiromaanilla. Joskus nekin voivat uida toistensa liideihin, sanotaan tällä tavalla. Mutta se, mikä sitten on päiväkirjaromaani. Niin, ja hei, siis tässähän on tämä elämänkertaromaani on myöskin Laila Hirvisaaren Me, keisarinna ja minä, Katariina. Kummatkin historiallisia romaaneja, joissa kerrotaan Katariina Suuresta. Ja jos Venäjän historiaa kiinnostaa, niin Laila Hirvisaari kyllä tekee taustatyönsä. Olen nähnyt hänen muistikirjojaan, ne ovat massiivisia ja erittäin kauniilla, hienolla käsialalla kirjoitettuja valtavia muistikirjoja, jotka kieltämättä hiljensivät tämän kirjailijan. Tämä on siis elämänkertaromaania. Elämänkertaromaania historiallisessa mielessä ja sitten on päiväkirja. Päiväkirjaromaani ja päiväkirja ovat jälleen kaksi eri asiaa. Päiväkirjaromaani, no esimerkiksi Bridget Jonesin päiväkirja, Helen Fieldingin hit-kirja, on päiväkirjaromaani. Ja sitten voi olla päiväkirjoja, jotka julkaistaan. Esimerkiksi Polina Tseretskovan Sodan sirpaleet, joka on tytön päiväkirja Tšetšenian sodasta. Anne Frankin päiväkirja, ehkä kuuluisin julkaistuista päiväkirjoista. Ja sitten on esimerkiksi Pirkko Saisiolla on
blogikirja, joka myöskin ehkä kuuluu tähän genreen, koska kyseessä on, tämä on muuten todella kaunis kirja, koska kyseessä on siis blogikirja, joka on julkaistu. Pirkko Saisiohan on purjehti. Ja tämä on siis piirroksia ja käsinkirjoitettua tekstiä. Kaunis kirja, hyvä lahjakirja myöskin. Mutta se siis on päiväkirja, romaanin ja päiväkirjan ero. Ja sitten tullaan muistelmaromaaneihin. Muistelmaromaanit ja muistelmat ovat jälleen kaksi eri asiaa. Sillä muistelma on vähän sama asia kuin tietokirja, tai siis se pitää olla sama asia kuin tietokirja, eli muistelmiin pitää voida luottaa faktoina. Ja sitten taas puolestaan muistelmaromaani on fiktiivisen henkilön muistelmia. Mutta tästä muistelmista päädytään ehkä yhteen viimeisen parinkymmenen vuoden aikana tapahtuneista suurin, siis yhteen kirjamaailman viime vuosikymmenten merkittävimpiin kirjaskandaaleihin, jotka ainakin minun mielestäni hieman muuttivat esimerkiksi sopimuskäytäntöjä. Nimittäin James Frey, ja tässä on hyvä esimerkki siitä, että mitä tulee esimerkiksi kustantamojen luotettavuuteen ja siihen, että yleisön pitää voida luottaa siihen, että jos jonkin sanotaan olevan muistelmat, niin sitten on ihan oikeasti faktatietoa. Ja sitten jos sitä myydään romaanina, niin sitten se on tietenkin romaani. Mutta tämä nyt tuli mieleen nyt esimerkiksi, ehkä olette nähneet uutissa, miten on käynyt ilmi esimerkiksi sellainen asia, että hieroja Marko Yrjövuoren jo kaksi kirjaa julkaisseen hierojan CV ei olekaan ihan sitä, mitä hän on väittänyt kirjoissaan. Ja näinhän ei saa tapahtua. Mutta James Frey, miljoonia sirpaleita, ilmestyi suomeksi vuonna 2006, pari vuotta aikaisemmin Jenkeissä. Ja tämä on tällaisen kirjamaailman huumeaddiktin teos, jota myytiin muistelmina. Itse asiassa täytyy sanoa, että tämä kirja on hyvä, eli suosittelen oikeasti lukemaan tämän. Mutta kirjailijan uralle kävi erittäin huonosti. James Frey oli kyllä kirjoittanut aikaisemminkin, mutta sitten kun tämä kirja tuli ulos, niin sitä alettiin käsitellä muistelmina, eli siis faktakirjana. Ja kieltämättä ehkä kustantamo ja agenttikin sitten avittivat asiaa, mutta ainakaan julkisuuteen tulleiden tietojen perusteella ei ole kyllä kirjailija itse edistänyt tätä asiaa alun perin lainkaan, vaan on muistuttanut, että hän on kirjoittanut kirjallisuutta eikä muistelmia. Mutta sitten kävi niin, että Oprah valitsi kirjan kirjailijaverhoonsa ja Oprah suuttui. Oprah suuttui todellakin, koska hän koki, että hänet oli lukijana petetty ja hän syytti sitten kirjailija James Freyta valehtelijaksi. Ja siitä seurasi kakkamyrsky. Tuli aika paljon kakkaa tuulettimien kirjailijalle, hän menetti agenttinsa, kustantamokin hermostui ja lukijat suuttuivat todella, todella paljon. Huolimatta siitä, että itse asiassa James Frey ei ollut tehnyt esimerkiksi feikki-nettisivuja, kukaan ei näytellyt häntä, mutta tämä koko kerä alkoi keriytyä auki siitä, kun Smoking Gun-niminen nettijulkaisu ymmärtääkseni, nettilehti, joka etsii Jenkeissä julkisuuden henkilöiden pidätyskuvia, niin ei löytänyt tässä James Freystä pidätyskuvaa, vaikka James Frey tässä kirjassa väittää joutuneensa vankilaan. Ja siitä sitten tämä alkoi sitten keriytyä ja sen jälkeen, kun Oprahin kirjakerhossa Oprah sanoi, että kirjailija on valehtelija, niin sen jälkeen kakkamyrsky oli valmis ja käynnisti katsoen tämän kirjailijan ura ja elämä tuhoutui. Hän
kyllä myöhemmin on julkaissut teoksia, jotka ovat saaneet hyviä kritiikkejä, mutta bestsellereitä niistä ei ole tullut, eikä häntä ole myöskään käännetty suomeksi enempää. Tässä on esimerkki siitä, miksi muistelmaromaani ja muistelmat ovat kaksi eri asiaa, niillä voi olla merkittäviä juridisia ja taloudellisia seurauksia kirjailijoille, ja ennen kaikkea siis se, että lukijat suuttuvat ja loukkaantuvat, koska juuri niin kävi, että James Ray sai todella paljon kaikenlaisia uhkauksia, tappouhkauksia ja hyvin paljon julkista aggressiota kohdalleen, huomattavasti enemmän kuin sitten toinen kiinnostava keissi, J.T. Leroyn, jolta suomeksi on ilmestynyt kaksi kirjaa, Sarah oli toinen, Petollinen on ihmissydän on toinen, likeltä ilmestyivät. Ja nekin ovat minusta hyviä kirjoja, mutta oikeasti kirjat oli kirjoittanut Laura Albert-niminen henkilö. Ja jostain kumman syystä, muutama vuosi kirjojen julkaisun jälkeen, julkisuudessa alkoi esiintyä henkilö, joka väitti olemassa J.T. Leroy. Myöhemmin kävi sitten ilmi, että tämä Laura Albert oli palkannut kälynsä näyttelemään tätä kirjailijaa. Ja hänestä tuli aikamoinen julkisten ystävä, seurapiiri, sosiaaliteetti, henkilö. Kyseessä oli siis nuoren poikaprostituoidun elämä Yhdysvalloissa. Ja hänestä tuli todella rock ja hot henkilönä tästä J.T. Leroysta. Ja tämä näyttelijä, joka näytteli hänen osansa, oli ilmeisesti todella hyvä näyttelijä sitten. Onko siellä jokin kysymys mahdollisesti? Onhan. Niin, täällä kysyttiin, miten suhtautuisin siihen, jos joku haluaisi tehdä minusta elämänkerran tai haluaisiko itse kirjoittaa elämänkertani. Siis kukaanhan ei voi kieltää jotakuta yhtäkkiä kirjoittamasta muusta elämänkertaa. On eri asia, että onko elämänkerta autorisoitu, eli siis sen henkilön hyväksyvä vai sitten ei. Ihan siis vastaavalla tavalla. Siis julkisuuden henkilöistä voi tehdä näytelmiä, voi kirjoittaa kirjoja, voi tehdä vaikka elokuviakin. Yleensä tietenkin se toinen osapuoli haluaa, jos elämänkerran kohde on elossa, niin sen hyväksynnän. Se on kirjan kannalta se on hyvä asia, mutta näinhän ei missä tapauksessa pakko ole olla. Mä en ole itse kiinnostunut millään tavalla kirjoittamaan elämänkertaa, niin se mikä on viime aikoina tapahtunut, mikä liittyy tähän koko asiaan, on siis se, että elämänkertoja kirjoitetaan koko ajan nuoremmista ihmisistä. Ja se on kiinnostavaa siinä mielessä, että ei siitä nyt ole hirveän kauaa, kun elämänkertoja ovat jotain, mitä kirjoitettiin ihmisistä sitten, kun he olivat jo eläkkeellä. Vähän kun he olivat saavuttaneet sellaisen aseman, että he olivat oman alansa valtiopäämiehiä tai naisia tai jotain muuta tällaista. Että se oli vähän sellainen, kun ihminen on siis siirtynyt eläkkeelle, niin sitten on alettu miettiä sitä elämänkertaa. Mutta nykyään elämänkertoja kirjoitetaan hämmentävän nuorista ihmisistä. Ja mä en ole aina ihan varma, että onko tarpeellisia elämänkertoja. Ylipäänsä, että tietenkin se siis hyvä elämänkerta on aina myöskin hyvä kirja. Ja kaikki elämänkerrat eivät ole hyviä kirjoja. Niitä voidaan myös vain yksinkertaisesti tuupata markkinoille siksi, että tällä hetkellä elämänkerrat vetävät. Elämänkertojen nousu liittyy siihen, että tai voisi sanoa, että elämänkertojen uusi tuleminen myöskin ehkä liittyy siis siihen, että on alettu kirjoittaa näitä elämänkertoja nuoremmista ihmisistä. Ja yksi tällainen merkittävä lähtölaukaus tälle uudelle elämänkertabuumille, voidaan sanoa, on Zlatanin elämänkerta, David Lagercrantzin kirjoittama Ruotsissa. Ja sehän on kirja, josta ovat tykänneet myös ne ihmiset, jotka eivät ole niinkään välittäneet urheilusta. Tässä on yksi esimerkki, ja siinä on myös esimerkki sellaisesta liitosta, jossa siis David Lagercrantz on siis ollut kirjailija ennen kuin hän kirjoitti Zlatanin elämänkerran. Ja sitten hän on alkanut kirjoittaa uudelleen uusia versioita Stieg Larssonin dekkareista. Hän on kirjoittanut paljon kirjoja, jotka ovat
Hän omalla nimellään hän kirjoittaa, eli hän ei ole siis haamukirjoittaja, mutta hän kirjoittaa enemmän siis muiden jäljissä kuin itsenäisiä teoksia, joita hän on kyllä myöskin aikaisemmin kirjoittanut. Mutta tämä Zlatan-kirja oli tällainen lähtölaukaus tämän erityisesti urheilijaelämänkerroille ja ehkä urheilijoiden elämänkertoja on järkevämpää julkaista silloin, kun urheilijat ovat yhä aktiivisia. Mutta siis tällainen tunnetun kirjailijan tai tunnetun henkilön, David Lagercrantz on tunnettu henkilö Ruotsissa, oli siis ennen tätä Zlataniakin, tunnetun kirjailijan ja tunnetun urheilijan yhdistelmä tällaisessa elämänkerrassa on sitten sellainen resepti, jota on haluttu toisintaan myöskin muualla. Ja nyt Suomessa voidaan nyt sanoa esimerkiksi Kari Hotakaisen ja Kimi Räikkösen, Kari Hotakaisen kirjoittama Räikköskirja, Tervon kirjoittama Loidi-kirja esimerkiksi ovat esimerkkejä tällaisista tapauksista, joissa tunnettu kirjailija ja tunnettu näyttelijä tai urheilija yhdistetään ja siitä syntyy sitten hieman uudenlaista elämänkertaa, koska se on kuitenkin siis sen kirjailijan äänellä ja kirjailijan lauseella kirjoitettuja kirjoja. Eli siinä mielessä toivotan tällaisen trendin kyllä ihan täysin tervetulleeksi, mutta en itse ole varsinaisesti kiinnostunut tästä elämänkertakenrestä niin kuin yhtään millään tavalla oikeastaan. Se ei, siis kirjailijana niin, että haluaisin itse kirjoittaa niitä nyt oikeastaan. Enkä myöskään ole kiinnostunut kirjoittamaan jonkun toisen ihmisen elämänkertaa. Sellaisiakin tehtäviä on kyllä tarjottu, mutta mä olen enemmän kiinnostunut vähän toisenlaisista tarinan kerronnasta. Ja sitten mikä mua kiinnosti tässä James Train -keississä oli se, että tosiaan siis tämä kirja on, mä tykkään tästä kirjasta yhä, se on kiinnostava, myöskin helppolukuinen, jos ajatellaan sellaisia kirjoja, jotka sopii esimerkiksi ihmisille, jotka eivät nyt välttämättä hirvittävästi lue, niin tämä on todella helposti ahmaistava teos. Eli kirjalliset lahjat ovat täysin eittämättömät. Mutta siitä huolimatta voidaan sanoa, että kyllä hänen uransa ja nimensä tuhoutui tässä, koska lukijat pitävät häntä valehtelijana yksinkertaisesti. Tosin Norman Mailer myöhemmin sitten tapasi James Freyn ja ihmetteli, että miksi James Frey ei ollut hänen yhteydessä ollenkaan tämän skandaalin aikana, koska Norman Mailer muistutti tätä murheellisen skandaalin keskellä joutunutta kirjailijaa siitä, että muistelma on aina korruptoitunut, koska muistelma on aina teos, jossa ihminen pyrkii esittämään itsestään ideaaliversion jollain tavalla. Ja James Frey tässä muistelman romaanissa esittää itsestään sellaisen pahan pojan version, ei siis idealisoitua, vaan pahan pojan version itsestään. Ja sitä kautta hän kytkeytyy sellaisen kirjailijoiden ketjuun, joita hän itse asiassa myöskin ihaili ja luki, kuten Henry Miller. Henry Miller, joka on kirjoittanut todella paljon omalla elämänkerrallista kirjallisuutta. Siis hän ei itse asiassa hirvittävän paljon juuri mitään muuta olekaan kirjoittanut. Mutta se ei tarkoita sitä, että hän oikeammassa elämässä esimerkiksi välttämättä olisi harrastanut seksiä niiden kaikkien naisten kanssa, joiden kanssa hän on väittänyt niissä kirjoissaan harrastaneensa seksiä. Että tällaisia asioita ei voi niin kuin vetää yhtäläisyyksiä. Mutta siis se, että miksi tämä siis kaikki romaanit ovat totuuden illuusioita. Mutta se, että miksi siitä on tullut jotenkin suuri asia tässä nykypäivässä tai nykyäisen, se liittyy ylipäänsä siis tosi TV:hen. Eli tällainen vielä enemmän mukavasti todellisemman illuusion luominen on
on ylipäänsä jotain, mikä siis tunkeutuu kaikkiin kulttuurialueisiin tällä hetkellä jollain tavalla. Siitä seuraa positiivisiakin asioita, kun esimerkiksi Lucia Bellinin Siivojen käsikirjan ja muiden Lucia Bellinin teosten julkaisu postyymisti. Tämä on todella poikkeuksellista useaskin mielessä. Nämä ovat saman päähenkilön kertomia tarinoita. Poikkeuksellisesti siis siinä mielessä, että ylipäänsä siis kertomuksia ei oikeastaan enää julkaista. Tämä on kertomuskokoelma. Ja ylipäänsä siis postyymisti ei oikeastaan julkaista kirjoja. Eli siinä mielessä hyvin poikkeuksellista. Mutta siis se, että joku tällainen trendi voi myös nostaa vähälevikkisen genren, eli tässä tapauksessa novelligenren, yhtäkkiä erittäin kuumaksi genreksi. Eli kaikesta voi seurata aina myös jotain positiivista, ja tämä on ihan ehdottomasti positiivinen asia. Sitten oma elämän kerrallista kirjallisuutta, eli autofiktiivista kirjallisuutta, kirjoittaa Edward St. Aubyn, Patrick Melrose. Patrick Melrose löytyy myös TV-sarjana HBO:lta, todella hyvä TV-sarja. Mutta siis se, että miten se, että olisiko nämä kirjat julkaistu, jos A, niissä ei olisi jotain tällaista autofiktiivista arvoa, niin nämä kirjat olisi julkaistu. Tosin sitä mä en tiedä, että olisiko Lucia Bellinia esimerkiksi suomennettu tai käännetty niin monille kielialueille, ellei se olisi jotenkin ollut tässä ajassa, ajan trendeissä siis kiinni, vaikka tämä onkin postyymisti. Olisin tietenkin suonut, että kirjailija olisi itse nähnyt tämän uuden maailman menestyksen, mutta näin ei käynyt. Mutta tämä on toisaalta hyvä esimerkki siitä, että myöskin, että joskus jokin marginaalin jäänyt teos voi myöskin tulevina vuosikymmeninä tai jopa tulevina vuosisatoina nousta täysin uuteen arvoon. Ja sehän on tietenkin positiivinen asia ehdottomasti. Mutta se, että jos siellä kotisohvilla on ihmisiä, jotka miettii juuri tällaisia asioita, siis omaa julkaisua tai muita tällaisia asioita, niin hyvä kirja julkaistaan. Mutta sitten taas puolestaan on sellaisia asioita, että jos kirja on 2000 sivua, niin sitten sen julkaisu ei ehkä ole niin yksinkertaista tuotannollisista syistä. Ja sitten taas puolestaan se on täysin totta, että jos henkilö on jo entuudestaan julkisuudesta tuttu, niin totta kai hän pääsee helpommin kustantajan puheille, sanotaan tällä tavalla. Ja kirjalle tulee helpommin näkyvyyttä. Se ei kuitenkaan tarkoita, että A, se myisi välttämättä hyvin, B, että siitä tulisi oikeasti kestävää kirjallisuutta. Ja kun mä puhun hyvästä kirjallisuudessa, niin mä tarkoitan aina silloin kirjallisuutta, jolla on mahdollisuus elää pidempään kuin tämän päivän. Eli päiväperhot harvemmin ovat hyvää kirjallisuutta. Hyvä kirjallisuus on aina aikaa kestävä. Joskushan on tietenkin myös voi olla asioita, jotka eivät välttämättä niin kuin tunnu. Voi olla jotenkin häikäisemmän uudenlaisia, jotain asioita tehdään uudella tavalla, mutta se ei välttämättä kestä aikaa esimerkiksi. Mutta siis mun mielestäni hyvä kirjallisuus on se, joka kestää aikaa. Ja siis niin kuin sanoin, että mutta siis toisaalta siis se, että jos kyseessä on julkisuudesta tuttu henkilö, joka mahdollisesti julkaisee romaanin, niin ei sitä pidä niin kuin myöskään teilata. Et onhan nyt esimerkiksi monia muusikoita, jotka ovat myöskin kirjailijoita, kuten esimerkiksi vaikka Marko Annala, Liken kirjailija, Tommi Liimatta, Liken kirjailija niin ikään, Sennareista aikaisemmin tuttu, Sami Lopakka. Kaikki nämä ovat kuitenkin täysin verbaalisesti lahjakkaita ja päteviä ihmisiä kirjoitustyössään. Mutta siis se täytyy sanoa, että kustantamoihin tulee myös todella paljon sellaisia käsikirjoituksia, joissa sanotaan näin, että julkisuudesta tuttu henkilö on yli haaveillut aina kirjan kirjoittamisesta. Se ei ole oikea motiivi, että siitä harvemmin syntyy yhtään mitään hyvää kirjallisuutta ihan oikeasti.
Ja sitten taas puolestaan tähän, tähän vielä niin kuin törmäsin. Julkisuuden himo ja hinta. Kirja on, täällä on ihan mielenkiintoisia muistelmia tunnettujen henkilöiden suhteesta julkisuuteen. Ja joskus tietenkin käy myös niin, että voi olla julkisuuden henkilö, jonka oma ura on laskusuunnassa, ja sitten he ehkä kuvittelevat, että kirjan avulla saadaan jonkinlaista nostetta. Monet haluavat julkaista kaikenlaisia kirjoja pelkästään siksi, että se on jotenkin sopiva tuote, jonka varjolla he voivat esimerkiksi kiertää vaikkapa luennoimassa. Mä en hirveän lämpöisesti itse suhtaudu tällaisiin kirjaprojekteihin, koska mun on hankala nähdä kirjaa sellaisena niin kuin bändipaitana tai tarrana tai jonkinlaisena asiana. Siis toki se voi olla matkamuisto, vaikkapa kirja. Hän ei ole todellakaan huono matkamuisto, mutta tarkoitan sitä, että se kirjan sisällä pitää olla jotain muutakin arvoa kuin vaan, että se on joku sellainen sivutuote, joka antaa tekosyyn vaikkapa käydä luennoimassa tai tekosyyn myydä jotain muuta palvelua. Että siinä mielessä kunnioitan kirjaa sen sisällön vuoksi ja sen aikaa kestävän, hyvän kirjallisuuden aikaa kestävän arvon vuoksi. Meidän pitää alkaa tässä nyt lopetella. Kyllä vaan, paimenen piirakka voi ihan hyvin tuolla uunissa vielä, eikä ole vielä ollenkaan valmis. Laitan kirjalistan myöhemmin internettiin, samoin myöskin reseptin. Ja tänä torstaina tosiaan tuo Niklas Natoda tulee vieraaksi 14.5. kello 21.00. Ja puhumme historiasta ja historiallisista romaaneista. Ja hän kertoo kahvista ja luutuista. Ja minä olen opettelemassa sellaista 1700-luvun pikkuleipäreseptiä, joka todennäköisesti, toivottavasti onnistuu. Saattaa se epäonnistuakin. Katsotaan, mitä oikein tapahtuu meidän 1700-luvun lukuteemaiselle koronakeittiössämme torstaina. Tervetuloa sinne. Ja jos teillä on esimerkiksi jotain kysymyksiä kirjailijalle, niin laittakaa ihmeessä niitä tulemaan ruotsiksi, suomeksi, englanniksi. Selvitämme kyllä kaiken. Tervetuloa siis torstaina ja voikaa hyvin. Hei hei!